Oikein loistavaa iltaa kaikille ja tervetuloa uuteen Grand Theft Auto roolipeli striimiin. Tänä illalla pelaillaan Laajamaalla ja poliisina. Käydään vaihtaa tuolta työvaatteet päälle, jos otetaan kypärät ja luotiliivit messiin. Sitten lähdetään jo sattumoisin hieman ehkä tutuksikin tulleen Kaarlaisen kanssa partioimaan. Haapalainen, kuka on katsi? Ei mitään hajua. Onks varaesimies vieläkin poliisissa? En oo varaesimies. Kävin välissä muualla ja nyt olen nuorempi konstaapeli. Hihih. Eikö oikein hasua? Oi hitto. Mä joudun tekee pari tommosta noppeeta, ihan noppeeta juttua. Ei kuulu peliä, nyt kuuluu. Joo, mä oon laittanut niitä päälle vielä. Missä sä oikeut? Oikein hasu. Täytyy tuolta vaan tehdä tuolta sellainen taika, että päivissä toimii. Yhtäkkiä törmäs. Kaiteesi. Vaihdetaan tuolta. Pelit. Grand Theft Auto V. Live chat käyttöön. Ei, väärä hälytys. Se oli vaan hetki silmissä. Tjena. Aksu. Onko täällä uudet radioäänet? Joo, meillä on realistiset Suomen virveradioäänet tällä hetkellä. Elikkä ihan samat äänet kuuluu kuin oikeastikin suomalaisessa virveradioliikenteessä. Mihin me ollaan menossa? Kuuliks sä? Tutka. Jaa, tutka. Mikä vois olla hyvä kohta? Toi rapas oli sitten Marakatti, joka oli sun kyllä. Meni toden neljä. Oi Mattu, vihdoinkin, eiks niin? Tutkinnan ihmisiin. Miksi foorumi nimi? Löytyy nimellä Marakatti. Marakatti löytyy. Joku on ainakin saanut illan naurut. Teidän servolla on 931 jäsentä. Eikö oo kiva? Hei, mäkin just sama. Sä voit vielä pitämään muistaa lähteä läntiselle. No, sano heti, kun joku tulee lujaa sieltä, mä lähden perään. Kutti. Kaks nostaa vapaa. Joo, mä tarvitsen tosta vielä nopeasti tollasen. Jutun. Tulisko joku kyyti tai pääseekö joku kyyti? Meitsi ihan vitun matkoilla. Nonni. Venitode, oi Toni. Onks minkä arvonen? Mä olin poliisissa varaesari, mutta mä kävin vähän muualla baarissa ja tuolla, niin nuorempi konstaapeli. Pääsikö joku kyytiin? Tai joku mun kyytiin? 1.40 menee. Miks joku vois
ottaa maasturit, mutta niillä on varmaan sama maastamisessa kiinni. Onko mahdollista? Mikä? Että joku ottaa maasturit, että luetan huomioon, että niillä on maasturit. Melkein sukkona. Onko mikä täällä luokkeen käy? Ja poliisi. Mattu, miksi oot RPS poliisin sika? Pääskiin vittu. Voidaanko haapis nopee yhden asian? Mä lahoitan vaikka kaksi asiaa nopee, kun mä osaan ihan nopee. Nyt sä oot isompi lukoma. 241 poliisilta. Vitu hurjastelijat saatana. Missä toi on? Missä toi on? Kattokaa nopee. Pohjassa. Red Ocean Highway. Siinä on se mun vieressä. Joo, siellä se on. Mä voin juhlamakka hoitaa vaikka kaksi asiaa, tai kolme asiaa, tai ihan niin monta kuin... Oho, 7 kattojaa! Auto vastaa. Auto yleinen. Pikku hetki. Mitä tapahtuu? Mä vaan yhtäkkiä... Antaako... Juhlamakka, onko sä tägännyt mut? Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Mahjoittaja ja masseisroolipäk, kiitos. Mahjoittaja ja masseisroolipäk. There you go. Noin. Ottakaa mut bolis. En voi tehdä hakemus, kun ne on kiinni. Mä oon nuorempi konstaapeli. Minä ei hoita hakemus. Kyllä sinä snipu sen tietä. Juhlamakka, siinä on roolit takaisin sulle. Paljon nojaa jo. 96. Herra vitu jumala, tyh. No ei mä mitään. Vassakuu. Mut on kyllä minttinen mersu. Tulispa joku pankkiryöstö tai joku tälle illalle. Saatais vähän GoProhon kontenttia. Täällä motorilla ei mene kyllä yhtään autoa. Tuli kaupunkiin päin. Kaupunkiin tuli tällainen sininen ja valko. Paljon se ajaa? Joo. No just silloin kun sanoit, niin 954 liikennepysäytys. Oletteko vihdoin, että lopetan sen YPRP, kun sasikin aikoina YPt valehteli esimiestä esimies koko ajan? Kyllä. Voit olla varma. Jos se olisi vieläkin, niin mä olisin nytkin poliisin varaesimies, enpä olla. Jaha, tää äijä piti liikenteen jakaja. Len 111. Kaitsu, mikä se kuskin nimi on? N111. Lev 111. Se oli. Kuusala. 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 Punainen auto keskellä tietä. Miro Kuusalan auto. Saattaa olla Miro myy. Se on poliisi tietokanta. Ajoneuvo omistaja Emeli Lampinen. Minä olen. Onko sä voit hoitaa sen. Mä en puutu siihen millään tavalla. Onko toi kuskina Emeli? Kuusila, onko toi kuski Emeli? Apo kuski. Ei oo kuski Emeli, kuski on minä. Siis minä on Emeli. Joo, mä katon sen tiedot. Tämä on poliisin tietokantaa. Mikä sen kuljettajan nimi on? Mä katon sen tiedot kans. Jees, heti kun sanoin, niin sanon mulle. Minulle
Mikä skripti toi on? En minä tiedä vittu. Mistä mä sen tietäisin? En mä tiedä mikä skripti tää on. Jeep ID 5 Sanoi / Setyop 5 Mechanic 2. Parempi poliisitietokanta ja helppo käyttää. Mikä? Juhani Joulu. Juhani Joulu, jes. Juhani Joulu. Joo, ootko tietoinen siitä, että sulla ei ole ajokorttia ollenkaan? Kuulet sä kaitsi, mitä se puhuu? Mä en kuule yhtään mitään, mitä sä puhut. Voi helvetti. Mä kuulen. Joo, no sä voit sitten sanoa, mitä se sanoo. Ei mä notko hetkeni. Niin oli semmonen tilanne, että olin kerran yhteen tuossa autokaupalla vartijan kanssa, niin kun se oli antamassa laskuja kattomu tasku, niin antaa vahingosti, että niin... User joined your channel. Ivelällä ja Rovanpäin laittaa samalla yksi kaveri kiinni. Kaverit olet lumeaineita. Sitten yritti lähteä pidän omaa vaan henkilöä suoraan. Vittu mä en kuule yhtään mitään tuolla puhuu. Olisiko pitänyt käydä hakemaan uudella ajokortin? Joo, no mä mä kirjaan tästä sakkoa. On siitä nyt varmaan tuntunut, mitä se tapahtuu. Niin. En oo hirveesti kerran suhtavasi heti eemme. User left your channel. Ei ole, mutta mä en oo ajanut autoa. Eli teidän pitää saada kortillinen kuski tänne. Joo, teillä kummallakaan ei ollut kortti. Eikö se taas sen vartijan vika, että... Niin. Joo, no, ei meillä on todist... Ajokortitta ajo 3 tonnissa. Ai se oli poikalla, ja sitten... Juhani Joulu, ajokortta ajo. Jatka, lähetä sakko sähköisesti. Ei ole korttia, me mennään tän hetken mukaan, että ei ole korttia. Niin mikäs sun kuskin nimi on? Kuski, mikä sun nimi on? Sehän on Juhani. Emeli Laaksonen, joo. Niin, toi apukuljettaja vai? Niin. Niin. Mites mä saatan mun kaverin henkkäin pois tosta mun silmistä? Samalla millä sä mitat asioita, kun kirjoitat. Emeli Laaksonen. No niin, kiitoksia. Hetkinen. Oliks se Eemeli Laaksonen? Ai minä? Niin. Niin. Tää ei löyvä sun... Lampinen. No niin, nyt kuulostaa jotenkin... Blät. No niin, hyvä. Joo, ei sullakaan ole korttia. Teidän täytyy saada kortillinen kuljettaja tähän jostain. Tai sitten tehdään silleen, että minä ajan teidän auton tonne kaupunkiin ja te tuutte tällä Mersulla takapenkillä perässä. No tehdään silleen. Joo, hyppää tuohon takapenkille Mersuun. Tuu tuohon tuohon toritalille Kuusella. Jos vitti, sit ajaa se auton. Sä voit mennä auton sisälle ja sitten sieltä ykköslihasta painamalla. Niin mennä takapenkille. Oi. Mennäänkö Kaitsu? Mene vaan. Miten menet? Meillä on tässä kortiton kuljettaja, niin me viien se toritallille. Okei. Me lähdetään tappuun, niin nyt tulee tätä. Meni tonne tappakaa sen. No ei tapeta.
kisäinen busse. Ei kun siis auto. Anna sen tota, toi kengän numero. Totko? Annatko sen kengän numero? Herro. No anna nyt vaan. 59, kiitos. Mitä vittua nyt? Ja ulos sieltä autosta niinku olisit jo. No sitä voit vittu ihan ite miettiä. Vaslafobba. No, siinähän oot sitä mieltä ihan rauhassa. Matto saa turpaa, niin. Mitä sattuu? Harmi, kun en saanut tintattua sitä tuolla pyssyllä matalaksi. Saitko vähän mun nyrkistä? Ai, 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 ai. Meillä auto hyvässä kunnossa, vaikka on ottanut osuun. Arvaa mitä? No. Se... Kenet sä just laitoit tarjolle, sit tuli mun chattiin vittuilema. Olin sinipaitainen. Suomi RP:n tuleva lupaus. Mitä? Annaatko sille sinne? Ei sille tarvi antaa, kun se ei oo täällä perseily vielä. Eka äijä lähti justiin. Alpie. Negro. No niin, se lähti siitä sitten. Bläät, odota hetki! Vaihan akko. Joo, vaiha. Hyvä. Mä saan ampua sut sitten. Posaattelisko? Älä nyt sellaista. Alpie tosta ja piilota käyttää tällä kanavalla. Ei väkisin lapsi! Tota, me katsotaan tää Jelotsäkin sisällä. Älä nyt posauttele, se ei oo kyllä kivaa. Toni! Ei mennyt tunteisiin, älä huoli. Ei mennyt tunteisiin, älä huoli. Nonni. Aha. Se olit nopea. Eikö et ollut, kun se oli jape. Aha, vittu. Mattu, miksi? No ehkäpä just siksi. Mitä sä rupeat purkaa? Tätä ratsia. Jaa. Söit jotain samaa aikaa kun puhuin, niin ei oikein kuulunut mitään. Torillakin on niihin. Se meni ihan liikennesääntöjen mukaan. Eikö mennykki? Hiljaa. Älä mene takameen. Pääskiisnipu. Totta puhutaan, mä sen nukkasta loppuun.
Joo, kun samaan aikaan mä moskustelit, niin sen takia ei oikein kuulu. Kaitsu, hyvin nää pysyt kyllä omalla kaistalla, täytyy myöntää. Ei kukaan nää. No. Snipu, eikö se on muuten tutun näköinen mersu? Paskasun en näköinen mitään. Häh? Ei mitään. Piti varmistaa, ettei täällä tuule. Kato vähän, että tässä on noin chattia täällä kännykältä. Niin joo, kyllä sä voit kommentoida siihen kanssa. Mattu, mee pois poliiseista. Miksi? Niin mä huomasin, että mä just tokasin, että miksi mä menisin. Mä just tulin tänne. 954 liikennepysäytys. Rikollisena ei oo kiva striimata, kun mä en voi tehdä mitään kivaa. Ai jaha, vittu. Transu taas. Moromilimeki ID. 93 Sanoi slash set job 93 Kirko 3. Moromili Meki ID. 93 Sanoi slash set job 93 Asekoppa 3. Moromili Meki ID. Ei vittu tuota kestä, satana. Matto, palkkaa mut poliis. Minä en ole palkkaaja, minä olen nuorempi konstaapeli, enkä palkkaa ketään poliisiin. Adam. Mä saan sulle mahtavan tehtävän. No. Tosta äsken pöytiin musta maassa, kun lähti tonne suuntaan. Okei, kiitos, me tullaan kattoo se kohta. Täällä on sellainen nainen, joka yrittää riisua itseensä, että se pääsee helpommalla tuomiolla. Aha! 151. Tekis mieli ampua suttu. Tulla jo kohta henkeä enää. Noi. Tupoilet 500. Kuusala, tuoko nää rämppäät niitä vilkkuja? Vaan ne päälle ota pois. Mikä? Mikä on päänhämmeri? Ei mikään. Moromili Meki ID. Hän on ikinä kuullutkaan semmoista päänhämmeristä. Onks chatti kuullut ikinä päänhämmeristä? Huomaa, että tulee vähän enemmän töitä kuin on tää partiokaveri laittu toi kameran päälle. Joku ette voi huutele... todistaa! Joku tuli huutelemaan meidän viereen. Jäädään Kuusela, kun heilutet sitä hämmeriä. Kerro. Mikuelin puolesta haista vittu. En oo Mikuelille samoin. Joo. Joo. Mikuelin kyydissä saattaa olla se huumeiden myyjä. Hyvää hättääkin meininkin on. Mitäs chatti on mieltä? Pystyykö 10-vuotias ajaa autoa IRL? Kuusena. Kerro. Sätä nainen on kyllä tänne tuomio lyhyen. Mitä? Muistaakseni nainen oikein. Tota... Mä annan pienä vihjaa, se lähti siperiaksi kuisaksi ajoiksi. Ei, ku kanarjalle Kuuselaa! Ei, mä suutelen tällaista, että hienoa Kuusela, kun heilutat sitä päänhämmeriä. Ja kaveri sattui ajelee päin.
en tiedä maksaako vaivaa. Oota, mä tiedän kenen autot on, mä paan viestiä sille äijälle. No toi auto on siinä kunnossa, että tulla ei ajeta enää senttiinkään. No. Omistaja kun saadaan tavoitettua, niin... Joo, mä ajan 2 vuotta, niin just. Se pääsee sieltä sitten, vielä puuttukin. Totta kai, sä Toni ajoit 2-vuotiaana autoa. Ei täällä on vissiin falkkejakaan paikalla, niin vähän pahoin pelkään, ettei onni. Mennään mä katon puhelimesta. Joo, ei täällä oo. Jatketaan matkaa vaan. Katoppa mitä toi yskytys laitto tonne viranomaisessa chatti. Poliisi yleinen vai? Mennään. Onks siellä kuulemma käytäis mikään istunut se kahvikaululla? Joo. Ja 95 niille vapaa. Ja 95 niille vapaa. Vittu mä en jaksa ruveta tappelemaan noiden kanssa. Last page. Previous page. 10-vuotias ei ajaa autolla. No niin, unpannettu. Mitä? Falken rekkakin on tossa, niin miksi näin ei ole paikalla? No, en mä tiedä. Toi on mekaanikon flatbedi. Miksi? Täällä on tää sinihiuksinen, Sä korjaat, joo. Kyydissä. Tässä hummerissa, tässä vankila ja Veksun välissä. Musta hummeri, missä on mustia harmaita läikkiä. Olisiko Miro Myllymäki kyydys? Sinihiuksinen, millä on puku päällä. Miro Myllymäki. Se oli siinä sporttiautossa kyydissä silloin, kun me napattiin sitä yhtä huumeiden myyjää. Joo. Se on Miro Myllymäki. Joo, niin se on. Se nukkuu kyllä tässä näin. Tuolla se edo päivä. Eli silloin sillä ei saa tähän mitään. Joo. Voidaanko me venata tässä sen aikaa? Että. Joo, tero. Ja se urheiluauto tässä mekaanikon paikassa. Oho! Toi haluaa, toi tuota... Joka todennäköisesti seuras meidät silloin. Toi haluaa. Yep. Kena haluaa kuvan. Se haluaa... Tän, minkäkään se haluaa, haluatko se tuon? Nytkö se Kalle haluaa taas jotain? Ei halua, huh. Damn. Hyvä kyytiäkin. Mitä sä mahat tehdä keskellä motaria? Menkää joskus kakaudessa. Menkää... Mitä? Katomille, please. Auto on jumissa. Jaha. Tää on etuvetoinen ja renkaat on jumissa. Kuusela, tän kaveri auto on jumissa. Ja sen ei nähtäisi pääse kyytiin. No ei siihen pääsekään kyytiin näköjään. Hyppää tohon mersuun, niin me heitetään sut tohon torille. Ei se maksa vaivaa, ei siihen pääse kyytiin enää. Testataan jos pää pukkosen. Älä nyt meidän mersua narmuta tohon. Niin, menee rikki. Joo, se on jäänyt aika hyvin jummiin siihen. Heitetään tää torille vaan. Ois pitänyt olla neliveto. Tai takaveto. Niin. Mut ei etuveto. Kun se on etuveto. Mä hommattiin muuten tohon konepellille kameraan, että näkyy kaikki takaajat hyvin. Jutti hii. Nähdään miten kaverit lähtee karkuun. Konne sinunlaiset. 1.40 menossa sinne huume... Mitä? Huumepaikkaa kohti.
Takki soo. Mikä eikä. Vitte schön, hoppi schön. Kyllä sitä jarruukin voi painaa, että ei tarvi mennä keskellä tietä. Ois tullut iso kipu, jos ois ajanut meitä nokkaa. Kato nyt, mitä sä laitto tonne. Minne? Tuossa saatana mikirotto. Ketä on sitten sen jälkeen toi Koji? Lappi. Tuolista yli. Kaikki on sama arvosi. Pidätkö nuorempia? Kyllä, jos olen ymmärtänyt oikein. Anna hänelle vaan. Tuo meiltä kokeneen. Mihin nää oot menossa, saatana? Haapalainen ja sinä. Te ootte kummiskin samassa autossa koko ajan. Niin ollaan. Ottakaa 95 kenttäjohtajus. Joo. Olkaa hyvä, poja. Eipä mitään. Se on hyvä illa ja saatan tulla. Kuka on jättänyt autonsa itänsä varrelle? User disconnected from your channel. Tankkaamassa ladaa, jos sitä saattaa olla huomenna. Joku on vähän unohtanut autonsa. Toni, onks sä vielä täällä? Kenen maija on jäänyt tien poskea? 207. Tää. Kenen auto se oli? Kato sarjanumerosta, et kuka silloin, tai kato tuolta ajologista, et kuka silloin viimeksi ajanut. Esa Väänänen. 954. Oot hyvä. Minkä takia sun auton keskellä itästä? Joo, mä haluan yhdessä sen pois. Mulla se jäi siihen, kun mä menin toisen kyytiä, niin kipuisilta. Ja sitten siellä äijä, niitä pitää tosi pois, ne on vielä hoitetusta. Joo, kaittakaa jossain vaiheessa no getto veket tosta ennen kuin tulee jotain pahempaa. Joo. Kaupunkiin kohti on tulossa vision, joka on varastettu. Mitä kohti? Mitä kohti on tulossa, mikä? Kyllä ollaan tässä vankilan vieressä, tässä on varastettu vision. Ihan kun sun ajamaa, just niin. Onko se tyhjä? Joo, no mä lähdetään sinne. Onko tää se vision? Kato, onko tyhjä? On se tyhjä. Lähdetäänkö kuskat takaisin Meksun pajalle? Joo. Ei tarvii enemmän saatiin, mutta tässä on toinen urheiluauto pyörimässä varmaan missä kuljettaja. Juu. Good. Kato, et onks tää sen Kuusala. HFY 337. Joo. Visionoita on vaan myyty yksi kappale. On vai. Jaa, no sitten. Pana tää makso. En mä tiiä.
näkyy niin paljon, ettei kenellä saa siihen varaa. Se on rajoitettu auto. Oh. Autokaupat on rajoittanut sen. Jep. Koska autokauppias osti sen. Joo. Onko yllätys? Ei. Aika hidas. Ei olekka. Mut hieno. Ei vastaan tuli tollanen. Eihän tää kuule ku 210. Se oli urheiluauto, mikä on lähti tän kanssa. Joo. Iltaa. Onks tota kopsaa näkyny? Paavolaa? Ei, mä en tiedä, se lähtikö asekaupalle. Asekaupalle? Voi perkele. Tää oli varastettu, niin mulla on nyt se auto. Joo, mä tiedän kyllä. Niin ja sit laitettiin, että se on varastettu täältä. Hei Meksu, voiks sä korjata ton meidän Mersuun, kun sit tota lähti takaa, eikö tuo sivuovi irti, niin tuota noin. Ovi löytyy kuule maasta, niin sitten kun minä löydän. Kellä se? Niin tota Maija sen pois tosta. Tuo Väänäsen Maija. Sitä Maija ei saanut pois siitä. Niin me koitettiin ne sekyyt ja takaverit on pois toimi. No sit se on voi voi. Mä tuun kotoa kanssa sieltä vekkä. Mä tuun aina sieltä mistä mennä näyttää. Se lavaa tulee pohjoiseen päin. Se kävi eka näytät sille kato vähän hitsipilliä, niin kyllä se siitä. Kato, ei sille mitään semmoista tarvii, kun käsi pelin tiedät sen. Ah, käsipeli, joo joo, kyllä. Varo, ettei kontti ota päätä mukana, noin. Joo, mut hei, Meksu. Viittikö sä tota sanoa, että toi on kopsan auto toi visioon, se oli varastettu, niin mä tuotin sen. Joo joo, siis mulla on sen numero. Mut siis se on, mä sanoin silleen, että se on täällä se auto. No mä menen tonne meditoimaan. Ai jaha, okei. Pitää ruokataukojakin, tiedätkö sä? Jaa. Toivottavasti tässä ei viedä. Toivotaan. Käyn nostaa pari kolikkoa tuolta pankista. Käyn nostaa. Ulsoa. Laita baarille, että tulee paikka. Baarille. Kuinkohan baarin työntekijä täällä sun paikalla? Nonni. Esimies. Esinainen. Esihenkilö. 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 Nonniin. Sitten se alkoi taas. Se on torilla eikä sillä ole autoa. Käy tota tuolla baarin takana vähän tota. Mitäs te teette yellow checkin? Ajattelen käydä kustan rahaa. Kuusilla kyllä sä tiedät mitä mä meinasin. Siellä on ruletti siellä. No rulettipa hyvin. Mitä mä meinasinkin? No siis mä en tiedä alkamatilla tulla sinne. Joo. Mutta älkää nyt kuitenkaan kaikki tulko tänne. Voi vittu, mulla on 60 rahaa saanut. Mulla on vaan 60 rahaa, mä en pääse käyttämään kaikkea, tää ei oo kivaa. Kokeillaan, jos toi lähtis tuolta lukko vähän auki, tota näin, niin.
mä oikein pystyn. Mitä? Mitä? Käydään oikeassa. Missä se on? Missä tekee? Eskelatori, että se ei pysty... Onks se mukaan ovelta auki? Ei. Ei oo, meidän pitäis hakea se... Sininen lada tulee tästä... Saattaa olla huumeita. No, laita pysäytykseen. Joo, kyllä mä pysäytän tän 40 kaikkiin tällä vantleen. Mä laitan sille viestiä ja katso, että menee vähän sivuun, niin yritän suusta. Ellei mä sitten saa tätä ovea hitsaamalla auki. Et saa. Niin mä vähän luulenkin. Sano sitten, kun oot suorittanut puzzla. Jep. Jes. Ei! Ootko sä mittunut sinne baarista? Miltä näyttää? Nää oot nyt esimies. Onko ne ovet auki siellä jalotsekin? On! No, sä oot nyt esimies, mä annoin sulle sen katos. Kuka te omistaa? Mä oon varaa. Enni Virolan. Minun siskoni... Häh? Miro Myllymäki on näin. Ei, mä oon. Ootko esimies? Ottakaa kiinni. Tai ainakin katsotaan. Oot. Et. Onko sulla rooli esimies? Ootko ainakin huumat. Ei. Mä tein, olisiko lanto sulla? Onko nyt? 311 UTOM ID. 133 Sanoi / Setyab 166 Yellow Jack 5. Rulettia. Hävitäis tuotto noin 10 heti alkuun. Bläät! Heti tuli 10 rahaa. Paljon teillä oli, mitä te tuhlaatte? Tarpeeks, mulla on 50. Mulla on... 50 kiloa. Ei, siellä on 50 ja mulla on 10 kiloa. No, ite otin 6. Let's go! Mä hävisin kympin. Nyt vaan samassa tilanteessa kuin mistä mä aloitin. Katsotaan tykkääks tää olla tänään... BLEATSUKA! Mä vittu! Satana! Koska me saatiin kuulla, että sä avasit baarin, siksi me ollaan... Vittu! Mä häviän kaikki mun rahat tähän! Laittaisko vihreälle? No, älä nyt vihreälle laita, se ei oo ollenkaan järkevää. Hei, minne kaikki baarin rahat on hävinnyt? Ne oli siihen perjantai-pottiarvontaan kaikki. Paljon ennen kaikki mun hävittiin. No ne kaikki arvottiin. Siellä oli joku 45, siellä oli joku 45 tonnia ja siitä arvottiin 44 tonnia. Blätsuka. Hei tota, voiko sä myyä mulle tota, mitä se teillä nyt on? No, kokiksen vaikka myyt. Pari telkkiä kokista on. Anna mulle rommikola. Joo, mä voisin kans ottaa tota rommikolaa ja vähän Jägermeisteria. Mä en oo ajamassa, niin anna mullekin. Matias, sä oot kuski. En oo. Ei kun mä ajattelin, että mä vuoron jälkeen. Mä pääkän kato konttia ja sitten vuoron jälkeen käydään ryppäämässä. No, juu, turpakin. Nyt yksi kokis mulle ja sitten tuota... Oikein se sekoitettu kokis. Mä annan tälle molemmille tämmöisen sekoituksen. Koktaili. Vodka. Vodka Red Bull. Votkulia. Vodka Red Bull. En siis tuu mitään. Se on siitä, kato jääkaapista otat, siitä sun takkaa taas niitä juomia. Antakaa rahaa. Kukahan siellä joku sanoi jotain jossain. Mitä? Joku puhuu jossain jotain. Mistä sä oot saanut 191 tonnia? Mitä? Mistä sä oot saanut niin paljon? Mitäkä mä
Annaks sä? Jos oot nuorempi, niin mitäs... Tää ei oo tästä... No ei sen kuulukaan toimia! Aha, mitä nyt sit vasta niinku sanoo? Pistäkää toimimaan. Ei jumalauta. Pistäkää toimia, se on kivaa. No, ois kiva joo. Mitä vittuu täällä? Hei. Come on! Hei. Anna 500 käteistä. Meidän on... Annaks sä nyt sen kokiksen? Joo, kokisi sitten, jos ottaa jäägermaisteria tai ottaa tällaista, niin saa vuoron jälkeen kiskottua. Toisaalta mulla on kyllä aika paljon vodkulia tuolla. Kiitos! Onko täällä tarkoitus, että teidän auto on kylmä, kun lähette liikkeelle? 140. Mitä? Mitä vittua just tapahtuu? Onko tarkoitus, jää kylmä, kun lähette liikkeelle? Kaitsu, kato mun GoPro! Kato mun GoPro ja kerro mulle, mitä vittua just tapahtuu? What the fuck? Mä oon kato jäämiehen, me tykätään kylmästä auto. Joo, tota... No, on mulla vasta kolme. Sisko! Mä teen tota massatilauksen toi. Kokista. Mä ostan teidän jääkaapin tyhjäksi kokiksesta. No kun ei meillä oo ku vaan joku... No, mä ostan kaikki mitä teillä on. Niin siinä on se, että se sijaan vetää jumalaa vai? En myönnä. Anna mitä vittua, Haapanen? Paljon nää laitoit? Herra vitu jumala! Monta tölkkiä kokista sä myyt mulle, satana 200? Kolme tölkkiä 200! Kuusela hei! Missä sä oot? Missä nää oot? Ei sitä humallu. Kokeile mitä sitä tapahtuu vittu. Joo mä näin. Kokeile. Kokeile. Kokeile mitä sitä tapahtuu. Mä tiiän et siitä menee pääsekaasi. En mä nyt sitä meinannut vaan. Mikä sun, kuka sä oot? What the fuck just happened? Sä tota, sulla pimenee päässä. Onks se 140? Tai mä tiedän mitä siinä tapahtuu, mä yhdenkin testin. Mä jäin tähän. Mitä vittua? Minkä takia mä en sitten hävisin johonkin hevonkuusen vittu? No onneks mä sain sen GoProlle. Minä käyn nostaa 10 000 ja pistän vehdelle kaikki. Mä luulin jo saatana. Attu hei, tuu läski. Mitä sä sanoit? Ei mut takas sinne, mistä sä repäsit mut. No, älä laita ovea lukkoon, hyppää Mersuun kyytiin. Ei päästä tän naista rattiin. Miks? No, sitä voit ihan ite miettiä. 187 Joo, tota, mitä te ootte sekoittanut? Silloin kun minä olin vielä baarissa, niin ei noissa kokiksissa kyllä mitään sellaista ainetta ollut. Kyllä oli. Oliko? Oli, oli. Harviinko mä en ikinä juonut niitä? Tallille. Mä join kokiksi, niin mä olin yhtäkkiä vittu toritallilla saatana. Mitä vittua? Onko meillä keikka Kuusela? On torille naista. Nainen torille, nainen torille. Nainen torille. Poliisit tappoivat tänet. Kaunis nainen, ei voinut mitään, kaunis nainen, tippui maailman laidalta veteen, kaunis nainen. Mitä siellä kävi? Mitä vittua? Oot sä kai ampuuttanut? Mitä? Sanoitko sä justiin jotain? Naiset takapenkillä nyt hiljaa. Mä elvytän taas. Jos hyvin meloissa siellä tuli jo... Hei, minne mennään? Menee sivureittejä torille. No me mennään sivureittejä torille, jos mut piti kerran ampua, niin... No. Niin. Käydään katsoa, kuinka hyvin Haapalainen osaa lehtää. Kato, käy... Ai sä meinaat sitä! Jaa, no anna laskuvarin, sitten mä osaan lentää. Ei
vaan katsotaan kuinka hyvin sä osaat lentää. Mä elvytän tota aio, tota ei oikein heitä. En mä kyllä ilman osaa lentää. Torilla joku alaikäinen ruutupaikainen ryyppää. Shalalalalalalalala. Virkasko? Perkele, ajo mun yli, saatana. Lopettakaa nyt se perseily, saatana. Me ei perseily, kun tää yks vaan vittu pakkataan mun yli, että se pitää ajaa mun yli. Kuolin pommi! Takapenkille, sitten tää ei nyt pääse. Kaitsu kato sille, kun mä uusin. No nimenomaan. XXX Rami. Viskaa mut torille. Niin me viskataankin, me oli keikka siellä, joku alaikäinen ryyppää siellä. Yes. Tässä on tämmönen hunchbot. Ai jaha, no niin, päästä silti. Joo, mä pääsin myös. Ootas, tippuuko se? Noniin, ja sitten Joo, mä tuun sinne. Noniin, sitten mennään laitokselle selvittämään. Kipi, kipi. Jos sä oot se, kenet mä luulen, että sä oot, niin sä oot laitoksessa siihen asti, kun sä laitat 18. Mettäkaa pihalle. Jos sä oot se, kenet mä luulen, että sä oot, niin sä oot laitoksessa siihen asti, kun sä laitat 18. Mä en muista sun nimeä, mutta sä ajoit tänään aikaisemmin autoa ilman pitun kuusella. Niin, sä ajoit ota ovi talteen. Niin sä ajoit tänään autoa ehkä ilman ajokorttia. Sä oot, aha, sä et vissiin näe mitään. Sä vit mun kaikki tavarat, ties paljon ne maksoo. Tuus tänne, joo. Niin. Tule sit. Sen verran valinnanvapautta sulle suora, että ihan itse saat päättää minkä sen linna otat. Ihan itse saat päättää, että mihinkä sen linna meet oottamaan. Ihan itse saat päättää, mihin se meet odottamaan. Ai vanhempia voi. Tai vanhempaa. Selvä. Keskiselli. Mä annan sulle valinnanvapautta. Haluuko joku kirjoittaa? Aikka sapa. Siinä. Kautta etsintä koulutuksen. Ei vittu oikeesti. Joo, 1.40. Mä vähän kuultiin juttu, että nää ryyppäsit tuolla. Haluatko kirjoittaa yhä etsintä koulutuksen? Kenelle? Tule tänne nyt sieltä. Kampela. Niin. Torilla mitattu nopeudeksi. Me vähän kuultiin juttu, että sä oot ryypiskellyt tuolla torilla, pitääkö paikkansa? Ei se kuulemma jaksa. Pitääkö paikkansa? Torille ei kannata tulla. Miksi? 50 tänne, sanotaan näin, että 10 ihmistä räjähti samaan aikaan. Jaa. Älä nyt viitti. Ei oo meidän vika, että nää oot ryypiskely siellä. Aluks sä jos katsotaan alkometri, mitä sä näyttää? Peltui jo. No itseasiassa vielä näy, en mä kyllä itseasiassa kerenny vielä puhalluttaa sitä, mutta... Olisko tuohon tommosen todella pitkän rahallisen puhalluksen? Jes, kiitos. Herran Jumala. Here we go! Hyvää huomenta! Joo, tuleeks se nyt tuohon tommoseen? Mitä sillä lupa? Mitä? Mä jäin kai. Älkää menkö discord.gg kautta Jonne Laakso. Asiantuntijat eivät sitä suosittele.
Helvetin 16. Kuusela, oot sä... Joo, tota, tehdäänpä semmonen, että abort mission. Sanotaanko näin, että... Tämä näkyy GTA:ssa on aivan kauhea. Ota sitä, haista paska. Ota sitä hyvää. Te ette halua nähdä, miltä tää näyttää tällä hetkellä. Tai vaikka haluaisittekin, niin ette näe. Kuusela, ootko sä hengissä? Olen. Kuusla, otatko sä nyt se tutkinnan sitten? Pitää katsoa. Mä tuun sinne, jos otat. Oho. Yes, hyvä. We finally got the ressu. Oho. Taas vaihteeksi tekis niinku mieli. User disconnected from your channel. Tekis mieli suuttua oikein kunnolla. Oho. Haapalan. Kerro ihmeessä. Ylläpidä hetken aikaa ensin. Tää poliisiin mä lähden kääntyä tuolla. Missä? Suihkussa. Kuit. Pasi Kuusela lähtee suihkuun. Tää on taas vähän niinku vaihteeks, että... No, God! Matala ja no niin. Toimi kuolon nykyään esimies siellä. Matala on kyllä. User disconnected from your channel. Ei matala vaan toi. Joo, jos sä saat sen tulkinnan, niin mä tuon sinne sitten. Pysy kallelta sitä.
teen ihan nopeen tempun tosta ja... Ja matalakin menee sinne. Sepä kiva. Sepä kiva. Me ollaan kaksisten tällä hetkellä paikalla. Kello on 11 illalla perjantaina. Juu. Juu, mä käyn nopea siellä ennen kuin mut se suuttuu vielä ennen muun. Nonni. Onkohan se toi? On. 954 vapaa ja partio. Pääsen minäkin rattiin joskus. Tänne on hirveä liuta pelaajia tulossa. Yysi visnille liikelle pysäytys. Joo, mä tiiän. Mä poltin kumiin. Ota korttia ja rekisteriotetta. Ajokorttia! Ajokortti jäi kotiin. Kortti jäi kotiin. Joo. Sen mä tiedän, että auto on sun, mutta missä sun kortti on? Se on edelleen syy koton. No, mutta mä käyn kattoo koneelta. No. Se jatkaa sen tilannetta vai jes? Joo, ei tarvitse vaan. Metso, hei! Metso! Tuu tähän ikkunalle. Sulla ei oo korttia. Mä sen tiiän. Sen takia mä sanoinkin, että se on kotona. Jos mä olisin oikein mulkku, mä antaisin sulle sakot siitä, että sä huijasit. No toivottavasti et on niin mulkku. Jäikö mä kumminkin aika nätisti sulle pysähtyä? No pysähdyit. Olin kumminkin kiltti ja pysähdyin heti kun näin poliisi. Kyllä. Ajokortitta ajo. Ja tieliikenneturvallisuuden vaarantaminen. Ai. Se tullu se tieliikenneturvallisuuden vaarantaminen. Tiedät kyllä varmaan mistä. Joo, siitä ehkä puhuta. Ehkä mä tajan näistä järkymänä autokouluun. Ihan vaan niinkö kieltisti, ettei tuu uudestaan sanomista. Ehkä se olisi järkevää.
Se on vaan vähän niinku unohtunut toi ajokentti. Ai jaa. Odotas. No meikä odottaa, kun eihän mulla oo mikään kiinni. Voi vaikka ottaa huomiseen. Tässä mietin, että minkä takia mä en löyvä sun sakkojas täältä. Tää helvettiä. Etkö sä löydä, kun ei mulla oo ikinä mitään sakkoja tullut. Eikö, minkä takia mä en löydä sulle äsken annettuja sakkoja? What the heck? Joku sakot jo. Joo, pahempi kuin sakkoja. Joudun jot, tästä ottaa. Mä lähden hakemaan työntekijätotusta. Juu. Antti tuolla! Noin! Kilahtiko? Juhuu. Viikko aikaa maksaa, mutta maksan nyt pois. Mä tiedän, että sulla on sitä kätteistä jonkun verran. No, on mulla nyt ton sakon vähän. Vattu, ei noin. Etsi raportteja ja Antti Metso. Hienoo. Joo. Niin tota... Joo, mutta sulla on kuitenkin viikko aikaa maksaa, niin maksa sitten kun kerkiät. Juu, kyllä mä sen lupaan maksaakin. No kyllä mä en nyt sun hulluota, ja menen nyt sinne autokoululle. Joo, mä ajan tuolla suojaa kurssiin. Joo. Ees tehdä tää. Moro. Moro. 95 vapaa ja partio. Laittaa melkein toi tutka päälle ja 80 ja tuli heti 91. Mä en ton perään viitti lähteä, kun mä tiedän, että se lähtee karkuun. Päivää, Aksu. Ja täällä on vissi ihan rauhallinen tunnelma. Joo, hei, kuuluukos poliisille muuten semmonen asia ihan vähän keskeyttää? Juu. Tossa oli yks 15-vuotias kaveri, niin tota meni talon katolle vissiin itsemurhaa yrittää tähän. Missä se on? Se tota, se oli tossa R-kioskin vierellä. Milloin? Ei tästä hirveen pitkään aikaa, yritin kyllä estää sen. Tunti kaksi. No noin, 15 minuuttia. Okei. Okay. Kyllä kaikki tuommoiset hommat kuuluu poliisille. Ei mulla muuta. Juu. Päivänjatkot. Päivänjatkot. Onko korttia? Hei. Upkeli. Päivä. Poliisi. Moi poliisi. Ei. Tietäks kuka tää on? Hei, ota maski pois. Se on... Miksi mulla on taas maski? Mihin sä sitä tietoa tarvit? No kun mä haluan kattoo, onks sillä ajokorttia. Mun pitäis antaa kuule sille vähän niinku tommonen tota, huomautuksen poikane. No et sä kyllä mitään anna. Haloo. Se on Pasi. Pasi kuka? Mä mikään vitun Pasi olen. Se on... Kuka sä oot? Mä vet sano sun oikeeta nimeä, kun sitten mä sanoisin niin se. Kuka sä oot? Jari. Paavola, onks sulla korttia? On. Miks sä tulit mun 91 mun takatutka? 91. Krisu, tuu radioon, Daniels, radio. Mä toi ihan... Missä mä muka tulin sulla 91? Justihin tossa! User joined your channel. Justihin tossa takana, kun tulit tänne sisälle. Lahjoittakaa mulle rahaa. Jos sulla on kortti, nää pääset huomautuksella. Jos sulla ei oo korttia, niin sitten tullu osakko. Tekis varmaan mieli lyö, mutta älä kuitenkaan lyö, se ei oo terve. Niin, näytä kortti. Jos ajokortti löytyy, niin sitten pääset huomautuksella. Tuliko sille? Joo, Jari Paavola. Juu, siinä on kortti takaisin, en mä muuta tarvi. Älä ajele ylinopeuksia. En aja. Kato. Täpä mies. Mitäpä tässä, pitää tulla vähän kattoo. Ketä hökäleet täällä on?
No niin. Mitä nähdään sitä meksua nyt täällä? Miksi se siellä meksulle sen auto jo? En mä ainakaan. No niin. Voi vittu. Mut mitä mä kuulin niinku tuossa Manninen tuohon tän? Älä mene sinne. No mitäs, tulit sä? Et sä tullu vieläkään radio. Odotan nyt. Et sä tullu vieläkään perille. No odotan nyt saatoittaa oikein. Tää mun pitu puhelin radio ei oikein meinaa pörkkiä. Tuo lähti tuo kuusilla käymään suihkussa jo. Mä tässä on otellu ylennystä jo vähän pidemmän aikaa jo. Pääsikö joku hakemaan tätä autokaupalta? Mä, missä nää oot? Autokaupalta on se... No, kippi tänne autokaupan sisälle, mä oon täällä. Ei mä sulle. Tällä... Ei kun mä katsot tässä just mietin, kun toi... Kuusela saa vissiin ton tutkintan esimiehen itelleen, niin mä mietin, että mä voisin mennä sinne. Mutta tällä hetkellä mä oon nuorempi konstaapeli. Mä voin mennä tonne. Olen tässä. Mä palaan. User joined your channel. No. Kävik mä sulle silloin huutamassa autoa noin poliisiasemaan niistä asetuksista. Mitä? Kävik mä sulle silloin huutamassa. Mä en kuule mitään mitä nää puhut. Kuuleks sä nyt vaan? Joo. Missä? Kuka? Niin, et käyn. Et käyn. Et käyn. Kattikou. Joo, tuu kyytirpä. Puhumista. Joo, olen täällä Haapalaiselle ja Kuuselalle. Nonni. Mitä? Mitä nää sanot, Daniels? Mitä tapahtui? Hyvä kysymys. Mitä tapahtui? Mitä sanoit? Daniels, mitä sä sanoit? Voisko toistaa? Mentä. Haapalainen ja Kuuselalle puhuttelu. Joo, missä nää oot? Sä oot autokaupalla, mut tuuks sä asemalle? Mä tuun asemalle pian. Jes, hyvä. Kuusla, missä oot? Onko toi pomo? Asemalla. Varapallo. Okei. Okay. Eli se on se kaljumies. Kaljumies. Se on Daniels. Kyllä sä nyt sen tunnet. Kalleo. Eikö mikä se on? Kalle on meidän esimies. Se on... No, en itse asiassa ois ihan varma, missä se on tällä hetkellä. Eikö siis ihan tonne... No joo. Joo, ja Daniel, sullekin tiedoksi, että mulla on sitten GoPro päällä. Joo. On varmaan ylennyksen. Näin mäkin vähän luulen. Taisipa mäkin. On kyllä liian tunari saamaan ylennyksen. Kuusla, missä nää oot nyt? Päivää. Jaa, vähän turhankin lähellä. Ei oo sitä Kalleakaan näkynyt kyllä hetkeen nyt, mutta... Tuuks sä me jakaa riviin istumaan? Hih! Huonot uutiset. Häh? Varmaan valmiina kuulee huonot uutiset, jos Daniels totes sen tolleen. Huonot uutiset... Mä vähän luulen, että huonot uutiset saattaa koskea tutkintaa. No mitä sitten? No ette nyt ainakaan potkuja saa, veikkaa, että saatte ylennyksi. Jotain sellaista mäkin vähän uumoinen, mutta ei sitä ikinä tii. No jos... Oot sä muuten toivottanut Danielsille hyvää syntymäpäivää? Sillä on tänään synttärit. Ootko tää Haapalainen lukenut noin, mitä tonne keskusteluun on laitettu? Ei vittu, mun pitikään vaan lukea sinne, oottakas. Joko läks poliisista, joko... Lääks jätkät poliisista? Ketkä? En tiiä. Mut on noin ainakin kirjoitettu sille. Ja nyt on... Ne on nyt puhunut Miguelista ja Matalasta täällä koko illan. Et joko ne pojat lääks poliisista. Katoppa sen jälkeen. Niin, mutta ennen sitä siellä on... Laitettiin meistä, tai susta, että miksi sä oot jo
Poliisivoimista, hei hei, taidan olla. Kuka oli kyydissä, joku tutkinnon tyyppi, Skodas, muut tekee töitä, sä istut. Mihin? Mihin kellon aikaa? Kuusilla? Sitä, toi jo... Ei siellä ole sanaakaan musta. Milloin se tulee se tyyppi? En minä tiedä. Joo. Ei täällä ole sanaakaan musta. No, kannattaisiko sille sanoa, että te olette täällä? Tossa on Miku ja pappa. Mitä Miku ja pappa? Kaikki ne vaan täällä istuu lattialla. Kyllä, kun me otetaan huonoja uutisia. Niin. Huonoja uutisia. Kristian sanoi, että sillä on mulle ja Haapalaiselle uutisia. Ja mä jään vaan henkiseksi tueksi. Minkä näköisiä uutisia, onks tietää? No siis me tässä nyt vähän uumailtiin jotain tutkintaan kautta ylennykseen liittyvää. Tää yrittää miettiä niitä. Joo, kyllä mä sanoin, että tällä Pasilla on todennäköisempi asenne. Ai miksi sä nyt niin luulet? Joo. Se tekee hyvin töitä. Kato. Me kaikki tehdään hyvin töitä. Iso mies. Niin. VRP. Joo, BRB. Vai että sellaista. Mä saatana pelästyin jo.
Jos tätä kiinnostaa, miltä täällä näyttää, täällä näyttää täältä. Kirjaimellisesti suunnilleen minä jahon paskaan ja nää tekee jotain muuta. Tosiaan, tosiaan. Tämä on mielenkiintoista kuunnella tätä keskustelua. Tämä on oikeasti mielenkiintoista kuunnella tätä keskustelua. Tulkaas nyt kommentoimaan jotain. Mä haluan vastata teidän kommentteihin. Täällä on 3 katsoja. Näyttäkää aktiivisuutenne, saakeli. Hello, Antti. No, mulla ei kipannu. Mä olen tällä hetkellä poliisin toimistossa. Me jauhoitetaan täällä vähän niin kuin kirjaimellisesti shaibaa. Täällä osa tyypeistä puhuu vanhoja vielä. Mä vaan kuuntelen tällä hetkellä. Entäs minä, onko mä hyvä tyyppi? Ei kiitti. No, onko mä suurimmaksi osaksi hyvä tyyppi vai suurimmaksi osaksi ihan vitun mulukko äijä? Nonni, hyvä. No mä en jo saatana kerkäsin tossa toimista ulkopuolella miettiä, että mitäköhän vittua mä nyt oon tehnyt, saatana. Niin on, mä olin itsekin ihan yllättynyt, minkä takia matala ja minkä takia te olette lähtenyt. Antti Tolvonen, miksi musta näyttää tylsää katsoa sitä? Elämä on. Kerro. No anna. Sir, yes sir. Mä luulen, että tuo
tämmönen niinku vihko ja kynä jäänyt pois tota, vähän tuosta historiasta. Mä luulen, että se on se tablettihomma nykyään, kun mä oon katon kaikki jututkin siellä. No, se on kyllä kieltämättä kans ihan totta, mutta kuitenkin niinku, että tabletti kerkee vittuilemaan, minkä se kerkee, mutta... Ei oo ikinä kynä ja paperi sanonut vastaan. No, toi on kyllä ihan totta. Ihan vaan pieni viive. Mulla on pieni viive, mikä vittu YouTubessa saa laitettua päälle. Aina tervetuloa tästä takaisin. Ilmoita, että annoin se pikainen reissu 2020. Kuka? Pikainen reissu 2320. Noin. Mut jees, ei kai tässä vielä enää mitään ole tällä kertaa. Juu, reissu tulloin... mitä mä sanoin äsken? Myrsky tulloo 3 minuutin päästä. Anteeksi, olen syvästi pahoillani, mitä äsken möläytin. Myrsky tulloo 3 minuutin päästä. Nähdään, jätkät. Ovi on kiinni, ei helvetti. Avataan teille ovi. Kiitoksia. Varmaan tämä 1-2 min viive. No miten tästä nyt siihen eteenpäin? Voi helvetti. Tässä nyt ketuttaa. Sä muistat silloin, kun mä lähdin viimeksi poliisista. No ketuttaa nyt, että mä katosin. No niin, mä oon nyt itsekin vähän ihmetellyt, että mikä on homma tässä niinku... Tilanne, missä mä oon haukkunut sitä autokauppiasta. En myönnä. Antti, se oli vahinko! Näin se oli kyllä sovittu, mutta... Missä kohtaa se edes tapahtui? Silloin kun sä olit vittu tuolla saunassa. Jaa. Niin. Pitäisipä katsoa mun niskoille asioita, mitä mä en oo tehnyt. Miksi musta tuntuu, että historia toistaa autokaupasta itseään? Vai mitä sanoo tähän Kuusella? Se voi olla. Ei vissiin kiroile työvuorossa. Mä en puhu, kaupunkiin. Täys mulkku ja nyt toi ja Miguela pyöri niitten kanssa, niin sieltä sitten tuli, että se on nyt mullekin. Niin. Sillä ei voi mitään. Aha. Pestään suusaippalilla, laitetaan pivoa päähän, niin ei tuu paha. Pestään suu saippualle ja pannaan Taija viien pa... Mikä homma sieltä ja jutussa oli? Homma selvitetty. Mitä ei tarvii julkaista? Eli mulla lääkäalalle tulee vain paperitöitä vai lisää ja lisää. No mitäs halusit mennä? Ymmärsitkö muuten sen, mitä mä laitoin sulle sähköpostissa? Daniel Saapalainen. Eli että saanut kukkuja. No ei saatu. Saanko mä ehdottaa... saako ehdottaa itseään tutkinnan esimieheksi? No periaatteessa joo ja periaatteessa ei. No mä sitten periaatteellisesti vihjaan siitä. Tuliko se nopea ressu jo? Kyllä, kyllä. Kauan sitten. Äskenhän se vasta tuli se ilmoitus. Juu. Me ollaan takaisin kaupungissa jo. Miten on tullut? Missä mun... Anteeksi! me mennään tuon Kuusolan kanssa partioimaan ainakin. Joo. Blät! Toi satapuhuttu
pitää laittaa teke ylös. Kattu täällä hakkaa. Hänellä kolisee noin pahasti hampaa. Joo, samaa mäkin rupesin miettimään, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Missä, mitähän? Niin, että kellä kolisee hampaat? Mitä mä en oo? Venä, nyt sulle on modit. Mun kirjoitot, älä puhu. Oi helvetti nyt taas. On tulossa siihen... Jaksaako se mennä partioimaan? Asemalle. Missä te olette? Täällä me istutaan asemanaulassa. No, näytäpä. Kerropa mulle sitten, mitä se tarkoittaa. Mikä? Mitä se hampaat ja kolina tarkoittaa? Okei, ja raas. Niin, älä kolisuta niitä perkeleen hampaita. Mä kolistun. Katon matala. No sen kun pyyhät vaan, niin totta kai me sut nyt pihalle päästetään. Kuusilla jaksaako se lähteä partioimaan? Mietin helpompaa ratkaisua asiaa. Mitä? Mikä on helpompi ratkaisu? Lähden vaikka siihen partioimaan, niin... En mä lähde kyllä, jos et sä tuu. Ei vaan mä sanoin tälle meidän yhdelle ihmiselle. Niin. En mä kyllä lähde partioimaan, jos et sä tuu. Lähdetkö partioimaan? Kenen kanssa? Vaikka yksi. No, voihan mä lähtee. Joo. Mutta mä sitten huutelen tohon radioon, jos tarvitsee jotakin apua. Jos... Juu. Kyllä me tullaan sitten. No mitte. Käyn muuten siellä autokaupalla. Mitä te siellä? Siihen pitää aina mennä, kun vuoro alkaa. Tai siis tuut vuoro. Kuinka niin? Aloitatko sä nyt vuoro? Mä oon antanut käskyn siihen. Ei vaan siis aina, kun tuut niinku... Niin sit sun pitää käydä. Siellä katsotaan. Jaa. Mä oon antanut... Joo, siis kyllä mä sen muistan, mutta mä en nyt ajatellut, että tää olisi nyt vuoro. Mutta jos siellä kaveri istuu 24/7, niin siinä kohtaa sinne ei tarvii oikein mennä. Niin, mutta siis ihan varmuuden voisi vaan katsoa, että siellä on kaikki... Joo, siis torille... Siellä aina kun aloitat vuoron, niin ajat torin läpi ja menet tuonne autokaupalle. Ehkä et voi katsoa, että mikä siellä on. Oot siellä joku 50 minuuttia katsoa, että onko se kaikki kunnossa, että lähdet matkaan takaisin. Just näin. No, mä oon tässä autokaupalla. Kato, siksi mä ihmettelin, kun mä en nyt oikein laskenut tätä vuoron aloitukseksi, niin... Joo, kun mun pitäis käydä sieltä hakee oma synlaaja. Mitä ne antaa sulle? En mä tiedä, mitä ne sulle siellä... No kato, nyt käyt hakemassa sieltä jotain AMG-mersua tipaat sieltä, kato vaan itelles, niin... Tiiäksä? Mm-hmm. Meet sinne niin hakkaat vähän nyrkkiä pöytä, että nyt se AMG-mersu niin kuin olisi jo. Paljon sulle tulikaan vuosia nyt? 28. Ei ollenkaan huono. Ei. Sä oot 93. Mm-hmm. Perkele. Sä oot
kumpikin niin nuorempi. Nuorempia konstaapeleja kumpikin. Kyllä. Pitää keskustella Kalleen kanssa, jos se ylentäis. Minut vai molemmat? Se, joka on ollut semmonen kunnon tyttö. Niin mä olin luullut, että sä sanoit, että kunnon tyttö. Mä oon sille tota... mä taitankin lähteä tästä tuota noin niin. Mutta joo. Kallen kanssa keskustella ylennyksistä. Juu. En mä viitti kato sen selän takana tehdä juuri mitään. No ei, ei se ole järkevää. Kato, kun tässä on nyt vaan se yksi ongelma ollut. Varmaan oot ollut huomannut jo vähän pidemmän aikaa, että tuota se Kalle ei ole tuota, kauhean usein täällä niinku paikalla. Niin kuin sullekin sanottiin silloin, kun sä sait tuon varaesimiehen viran, että nää tuut olemaan kenttäjohto niinku 99% ajasta. Että... Jep. Että tuota noin. Mm. Niin, no mutta kuitenkin niinku, että sitä Kalla nyt ei oo näkynyt hetkeen, niin tuota. Niin, mä muistan kyllä, mitä mulla on sanottu tosta. Juu. Mutta nyt mä menen autokaupalle ja te lähette partioimaan. Mä annan teille auton, niin te lähette sillä partioimaan. Milläs me mennään? Mä annan sen teille, tulkaa perässä. Mersu! Mersu. Mulla on kyllä omassa tallissakin mersu, että... Niin. Vai annaks sä meille hiluksi vai minkä nää on meille? Mä annan Skoon. Skoon? Nonni. Ja mut me ollaan kato tota Kuuselan kanssa vähän mietitty, että me ei hajottais Maijaa oikein, koska on pitkä näti kullakka. Anna tuolta Skodan teille. Anna meille Skoda. Anna meille se, onko se nyt 249? 243. 243, joo, anna sen viilusti. Joo, hyvä. Nyt saa haastaa. 243. Haluatko sä Kuusella ajaa vai ajanko minä? Mulla on ihan. Muistakaa se, että pitää käsittää silmällä siitä. Joo, joo. Tuo sitä saa sitten lukkoon. No sitä, sehän tässä vähän niinku onkin. Mm-hmm. Joo, mennään. Tarvitko kyydi? No niin, näytäs vilkut. Ai jaha. Painas tota shift-lihasta. Aa, ei se toimi. Ei kun vittu nää nonne älä sä autot, ilman koska. Mitä? Yksi, kaksi, kolme. Ai niin on siinä kolmaskin, mutta noihän törkeihin. Laitapa se kolmas mikä siinä on, ja sitten panna shift-lihasta. No ei nyt panna shiftiä. Ne näkyy ihan himmeenä tosta tota. Ei tää on Eelas. Ei vai. Ai perkele. Kato, kun shiftistä pitäis mennä noin ihan poliisi, takana olevat poliisivalot. Mikä on Noneelas auto? No, mä luulin, että tämä on Noneelas auto.
On ELS-auto on semmonen auto, missä ei ole ELS. ELS-vilkkusysteemiä. Kaikki muut meillä on non-ELS. Mitä? Kaikki muut meillä on non-ELS. Tää ei oo. Ei oo. Sä sanoit, että on joku muukin. Kuuliks, että Mersu ei oo. Antti Tolvin sanoi, että se Inkame. Enpä sanonut. Voidaan vaikka käydä kattoo täältä, en sanonut, muuten tasan en sanonut. Mä lähkaas, mä katon. Ha! Enpä sanonut Antti Inkame, älä yritä saatana. Ei oo enää Helsinki 11, oli ennen. Eikun niissä sanoitkin, että se oli jo. Ai meillä on nyt uusin on Helsinki 11. Miksi minun striimi lagaa näin paljon? Herranjumala. Mitä? Juu, on. Mitä tapahtui? Autokaupalla räjähti. Tänne tuli Jonne Laakso taas. Taikuri. Taikuri. Nonni, sepä kiva. Ja kuolin. Taikuri. Meidän rakastavamme asia. Että mä rakastan taikureita, vai mitä muke? Hei, kaikki kuolee, kivaa. Tosi vitun hauskaa, saatana. Bliet. Juu. Saisko nostoa ehkä modaaja? Why can't you lift?
Mukee, saiko sä nyt lisättyä sen yhden seiskalla alkavan asian? Iso pipuli. Ei täällä ole sellaista. Veli, kivi, ei nää rami, grisu, jaa, veli, rakle, blä, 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 blä. Ei täällä oo sellaista kaveria. Täällä ei oo sellaista tyyppiä kuin iso pipuli. Sillä krassas peli justi äsken. No, no se on lähteneet tossa. Noin. Niin tapahtuu. Kuusala, miksi me ollaan tässä? Oota. Joo. Vittu, se olin minä. Nalkku. Mä kerkesin lukea ton. Mä satun vaan olemaan kato sairaan nopea. Vittu, se olin minä. Niin. Vittu, se olin minä. Älä puhu paskaa. Onko siellä vielä tilanne? Vielä on yksi tuommoinen hökälä. Jes, kuitti. 2-3. Eikö meillä periaatteessa ainoa asia, mikä pitää ELS-servulla, on tämä auto? Ei kai siinä. En tiedä mitä toi työkori tällä hetkellä. Kyllä. That's kinda bad. Eikö, onks tästä autosta edes oikeesti olemassa noin ELS-versiota? Tulillahan oli jossain kohtaa joku tämmönen kota samanlainen Skoda, mikä oli vaan uudempaa versiota. Nonni. Ah, täällä on edelleen taikuri, saatana. Olisiko tää? Here we go. Olisiko se toi Depnerno? On, kun tekee. Heko, heko. No kyllä mielestäni noin ton merkin, mutta ihan sama. Robert
En usko. En mä sano mitään. Kuusela. No. Pitäisi tauon vaan. Ei sun nyt kokonaan tarvi lopettaa sen takia. Joo, mä lähden, niin mä lähden kokonaan. Joo. Joo, no ei tästä nyt oikein tuu mitään, kun tää on tätä taikuria koko ajan. Talo. Missä? Ai, kato perkele. Onko tää meidän autotalo vai ollaanko me talo? Siinä tai minä. Kokeillaas. Musta tuntuu, että se on toi meidän... En oo minä. Et oo sinä. Se on meidän auto. Ei oo Jorko, se on Toni. Joo, meidän auto on. Mennäänkö torille? Tai ei ottaen. Ei oo Jorko, se on Toni. Oliko plastiikkakirurgi se on? Auto on käynyt vähän plastiikkakirurgilla. Joo, ei kai siinä mitään. Tämmönen Fibi-talo vaan tota. Me siis olen näköjään ainoita. Me saatais muuten viimein liikkuu FBI-talo 200, jos me haluttais. Korttelilta yksi kortteli länteen tunnista. Älkää lähtekö ajeleen ainakaan hirveän keskustaan. No. Meidän ei kuulemma kannattaisi mennä hirveän keskustaan. Onko havaittaja siitä FBI-talosta? Mitä? Niin, että onko havaittaja siitä FBI-talosta? Mistä FBI-talosta? Mistäkö hän? Venas, pysäytä tähän. Mä käyn katsoa tuolta vähän ulkopuolelta, että miltä toi tilanne näyttää. Miksi musta tuntuu, että tää on hyvin heikon näköinen tilanne? Joo, ihan niin kuin mä uumoilinkin. Saatanan tornitalo. Joo, vähän niinku mä ajattelinkin. Sun ei tarvi vissiin käydä vilkaseen. Kuka soittaa? Terve! Alo? Hallo, kuuluuko? Kuuluuko? Jes, hyvä. Hyvä, alo, kuuluuko? No ei... Venä meidän puhelimet ei toimi.
No. Hallo. Kaksi kahdeksan. Älä vittu paina sen töitä. No mä oon tällä hetkellä puhelimella. Painat sitä töitä. No enhän painaa. Painat. Joku vitun vajakki kehäri rupes soittaa mulle. Tää puhelu toimii. Ei toimikaan, mutta se soittaa mulle silti koko ajan. Niin. Heti kun mä saan selville, kenen puhelinnumero toi on, niin toisaan bännit. Haluuks sä... Ne bännit siitä, että kaveri soittaa sulle. Älä laita niitä velkkoja päälle. Vittu. Reso, tää sun auto on riipottu. Ai mikä? Tää 243. Tässä menee automaattisesti vilkut päälle, tää töyttäinen vähän väliä ottaa tolu. Se on, no joo, kaikki on riipottu. Uhkaa bännelle, mitä mikä homma? No, sitä ei moni tiiä. Siinä on kohtaa, kun nää rupeat soittelemaan silleen niinku... 2 sekunnin välein 30-40 kertaa, niin siinä kohtaa on ihan aiheellistakin sille, saatana. Vittu jee, asiat otetaan taas ylös, mitkä ollaan selvitetty, niin... Joo, ota lista. Tästä lähtis, joku tulee sanoa jotain semmoista, niin voit olla vaan silleen haista paskapainu helvettiä lähet menemään. Ressu. Jaa. Kuusela, aioks mennä takas vielä? Ois jollain rahaa. Ei oo. Kuusela, onks menossa takas vielä kaupunkiin? No noin oskaa tänään. Okei. Okay. Viiva Pelankorpinen, sinä mitkään penaa on. User disconnected from your channel. Joo, Haapalainenkin poistu. Joo, kiitos kaikille, kun katsoitte striimin. Meikäläisen nimen Mattosta 13 nähdään seuraavan striimin kautta videon parissa. Nyt jos meikäläisen puolesta oikein loistavat illan jatkot. Ja morjes!